Moikka moi, mä oon Sandra ja me jatketaan peliä Amnesia The Dark Descent. Viimeksi mä tein tähän Archive-siin, joten jatketaan eteenpäin. Duupuduupudu. 16th of May, 1839. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hanan, the mother of us all. An interesting story in its own right, but I can't help feeling there's more. Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way late into the dark, cold night. Tomorrow, I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber. No matter what the professor is keeping from me, the dig should yield something interesting to take back to London and the British Museum. Kyllä. Jatko. Tää on todella nero tää Amnesia-idea, että vaikka siis monihan on listannut tän kaikkien aikojen pelottavimmaksi peliksi, niin se on jotenkin nerokasta. En olisi uskonut ruotsalaisista, että ne osaa näin hyvinkin tehdä pelejä. Joo, ei mulla ole ruotsalaisia siis mitään vasta. Ei tullutkaan pääkalloja vielä. Tuoli, pois täältä. Et flippaa Daniel vielä pitkän aikaan Tinderiin. No en jaksa lukea. Se oli Williamin päiväkirja. Jännää sitä Williamia ei ole koskaan näytetty tässä. Vähän on sellainen jännä paskaolo. Tää on sellainen, että ei täällä tule. Mä tiedän sen. Täällä ei tule. Morso. 17th of May, 1839. My hands tremble as I write. I feel a need to document my tribulation, for I fear that my memory will fail me if I linger. Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered. Our torches burned faintly in the murky air as we slowly made our way underground. The men were superstitious and fearful. They argued loudly, and I felt their strange language getting to me. I mustered my strength and yelled at them to continue down the slopes and broken steps. The crudely carved passage confused me. It looked much older than the 4th century structure we had expected. The twisting path emerged into a great antechamber. The walls were lined with statues unlike any I'd ever seen. Despite their unearthly quality, I felt a strange familiarity toward them, which haunts me still. At the far end of the chamber, a great slab of stone sealed off whatever lay ahead. I gave the order to raise it, and as I pushed through the narrow space, the heavy stone suddenly dropped, sealing me inside. I was trapped. Kato, yllätys. Jos kivet putoaa selän takana, se niinku tukkii ulos, niin totta kai sä olet niinku jumissa. Oi Daniel. Mä en ymmärrä, miksi mulla on tällainen fiilis koko ajan. Kohta tapahtuu jotain. Se olikin vaan kirja, joka putosi. Kato, pieno soittelee itekseen. No vähän valoa. Ei se ollutkaan mitään. Et flippaa. Sulla on mitään syytä, Daniel, flippata.
Oho, jakai. Aha, slot. Helvetti. Vittu mies säikähdi. Ei mä en tiedä kuuluuko se mikki asti. Enkä mekkää tonne. Mitä tapahtuu? Mä oon täällä. Tää. En tiedä. En tiedä. Ei tuo siis toi ääni, mä en tiedä kuuluuko se mikki asti, mut siis... Laivojen noi horni tuli niin lujaa, niin mies säikähdi sit. Ei vitsi, mä en muista. Siis jos tonne meni. Ai eikä ollutkaan. Sisään vaan. Mä en tiedä nyt iskisanan kauhean. Onks mä tosissaan unohtanut jotain? Et jopa niinku... Hello! Vitsi kun vähän lagiaa taas. En tiedä, nyt iski... ahistava jännitys. Siis ei tää pitäis iskeä. Taas se piano soi. Hei, nousehan nyt. Kuka soittaa perkele pianoa? Ui. Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart. We're just buying time anyway. Let's do what we can. There isn't much to be done about the walls. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, and there. Let's get the servants working on it. Joo. Tinderi. Jaha. Ja Daniel flippaa. Nyt ei keksi mitään sanoa. Nyt on sellainen odottaa vaan. Mitä tapahtuu. Aha. Flippasit sitten. 17th May, 1839. After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light. It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light. I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry. The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic.
Vai niin? Vai niin? Ah, tossa se oli. Saaks mun kiven nostettu? Jodi. Oota. Noniin. You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over. Isn't all this a bit excessive? You can never be too careful with that. Noniin. Ja. Kerätään nyt nää kaikki laput ja tällaiset kumminkin. Noniin. En mä jaksa lukea. Joo. Kauankaan tätä on mennyt tätä? En tiedä, mutta vois tän vielä hoitaa. Tän ovimekanismin, eli 1. Aha. Se on nopeeta. No niin. Ja ei kun sisään. Hyi ku ahistaa. Niin se vaan pomahti rikki. Ei sieltä tullut ketään. Niinhän se menikin. Muuten vaan paskat housusta täällä. Ai, se tulee. Ja loppu. No enkä jaksa lukea. Hei! Öljyä. Mikä se oli? Mikä se oli? Halu. Mitä? Täh? Täh? Hei! Mitä? Vittua! Ei! Eihän se tässä pitänyt tulla! Mitä? Mitä? Mitä helvettiä? Mitä? Juu. Joo. Mitä vittua? Joo. Okei. Just. Joo, meillä siellä on paskat housussa tyyli. Siis ei... Mitä vittua? Eihän noin pitänyt käydä. Mitä vittua? Apua. En edes muista miten tappaa se ulos. Mitä vittua tapahtuu? Juu, helvetti vähänä. Juu, vittu, ulos, ulos, ulos. Ja ulos. Mitä helvettiä? Mitä vittua? Joo. Siis mä olin ihan varma, että tässä ei tullut.
Meni joo. Ups. Au. Juu. Noin. Hyhy. En tykkää yhtään, nyt on vähän kylmät väreet. Tosiaan. Päätetään nyt tähän. Juu, eli pelattiin Arkaisit just äsken. Ja jatketaan ensi episodissa Fiinikellariin. Joo. Tosiaan, mä Sandra ja pelattiin Amnesia The Dodges. Nähdään ensi kerralla. Morjens!